Päivää seikkailijat! Tänään meidän on tarkoitus tutustua maailman arvaamattomimpaan ja ehkä jopa vaarallisimpaan lajiin. Tänään me tutustutaan suomalaiseen festareilla. Mennään! Aiemmin sarjassamme olemme kohdanneet monia uskomattomia lajeja, mutta ne tulevat kalpenemaan tämän Turun Ruissalon suoalueelta löytyvän eliön rinnalla. Selvittäessäni tietä kohti tämän saalistajaeläimen elinaluetta, en voinut olla ajattelematta, mitä jos jokin meneekin pieleen? Mitä jos laji ei hyväksykään presenssiäni? Mitä jos en selviäkään takaisin? Vaikka pääni oli täynnä huolestuneita ajatuksia, jatkoin matkaa eteenpäin ja kuinka ollakaan, pian habitaatti näkyykin jo horisontissa ja seikkailuni voi alkaa. Olemme saapuneet festivaalialueelle ja kuten näette, takanani yksi lauman johtajista suorittaa jo heimorituaaleja. Ja festivaalieläimet, he seuraavat sokkona. Mennään lähemmäs. Lähestyessäni lauman johtajan sokeuttamaa festivaalieläinjoukkoa huomasin, että presenssiäni ei noteerattu, sillä en ollut näkemässä rituaalin alkua. Tämän vuoksi minun tulisi löytää vasta alkava rituaali, jotta lauma pystyisi hyväksymään minut joukkoihinsa. Kuten huomaatte, takanani on juuri alkamassa uusi heimorituaali. Yritetään päästä lähemmäs, jotta saamme tutustuttua tähän hyvin erikoiseen lajiin. Mennään. Tyypillisen laumanjohtajan tunnistaa moderniin taidemuseoon kuuluvasta asustuksesta. Mitä räikeämpi asu, sitä alfampi johtaja on. Koska tämä johtaja oli räikeääkin räikeämpi, olivat eläimet hurmoksissaan. Näin siis tilaisuuden yrittää päästä joukkoon käyttämällä erilaisia soidin tansseja. Minulle kuitenkin valkeni, että eläimet näkivät jo kaukaa, etten kuulunut heidän heimoon, joten jouduin perääntymään. Minun tulisi etsiä vastauksia muualta. Okei, mä oon just päässyt sisälle yhteen koppiin, jossa festivaaleilla ihmiset puhdistautuvat sekä rakastuvat. Tämä on todella tunteikasta ja inhottavaa samaan aikaan. Meinaa ihan tippa nousta linssiin. Jatketaan matkaa. Jotta voisin ymmärtää lajin käytöstä sekä sopeutua heidän joukkoon, minun tulisi ottaa kontaktia lajin edustajiin ja yrittää saada heistä jotain irti. Osaatteko te yhtään sanoa, että miten mä voin selviytyä täällä? Mä yritän päästä teidän niin kuin lajin mukaan. Nyt tulee Sticky Dogin keikka. Joo. Me Sticky Dogi katto. Onko se laumajohtaja? On, se on Sticky on laumajohtaja. Okei. Se on kesyttäjä. Kesyttäjä. Bingo. Vihdoin minulla oli selkeä tavoite. Minun tulisi mennä kyseisen johtajan luokse, saada hänen huomio sekä hyväksyntä ja näin päästä vihdoin osaksi laumaa. Kesyttäjä! Halo! Mä tiedän, että sä näet mun! Kerro mulle! Miten mä pääsen sun tasolle? Vaikka kuinka yritin saada johtajan huomion, vastakaikua ei kuulunut. Pettyneenä lähdin kohti heimojoukkoa siinä toivossa, että saisin sieltä vastauksia kysymyksiini. Siis mulla on kysymys, koska mä oon huomannut hirveästi porukalla vesipulloja, niin ne laittaa tosi vähän vettä vaan niinku lasien pohjalle. Mistä se johtuu? En mä tiedä, ehkä ne ei tykkää juua vettä. Mut miksi sekoittaa vettä ja mehua? No, en mä tiedä, kyllä sä tiedät mitä vesi on. Outoa koodikieltä. Koska en kyennyt ymmärtämään rituaaliin osallistujan koodikieltä, päätin etsiä neuvoja etäämmältä. Jos sen pian löydät tietäni heimoon, voi seuraamukset olla katastrofaaliset. Mikä tän tarkoitus on? Tän? Niin. No se vähän niinku tuo vaan väri tähän näin paikkaan. Eli kannattais pukea väriä? Joo. Värikästä päälle. Joo. Kato nyt, heti paljon parempi. Seuraava juttu, mitä tarvitaan aurinkolasia. Siis tätä mä oon etsinyt koko päivän. Tyypillisen festarieläimen tunnistaa kaulassa roikkuvasta riipuksesta, oudonmallisista aurinkolaseista sekä toinen toistaan värikkäämmistä ja oudoimmista vaatetuksista, joilla he yrittävät tehdä vaikutuksen niin lauman johtajiin kuin myös parittelukumppaneihin. Okei, nyt löytyi ratkaisu kaikkeen. Mä tarviin väriä, mä tarviin aurinkolasit ja sillä mä pääsin näiden suosioon. Laittaessani asusteita päälleni tunsin, kuinka hyväksyntä ympärilläni kasvoi. Olin vihdoin osa laumaa.
Tai ainakin luulin olevani. Mä oon yrittänyt hei soluttautua joukkoon koko ajan. Noin lasen. No siis mulle neuvottiin, että mulle pitäisi laittaa tämmöset leit kaulaa ja lasit päähän. Eikö me vieläkään sovi joukkoon? Luulin kuuluvani joukkoon. Luulin olevani osa laumaa. Se kaikki oli valetta. Olin jo valmis jättämään heimon taakseni. Olin jo valmis luovuttamaan. Tiesin, etten koskaan voisi olla osa heimoa. Mutta sitten... Ihana nähdä täällä tämmösiä vähän niinku parempi ihmisiä. Eli mä oon parempi ihminen. Sä oot parempi. Me ollaan tämmösiä normaaleja ihminen. Hypitään täällä näin niinku jotain... Se pidäkki varoissa. Samoin. Nähdään. Parempi ihminen. Ja sitten minä keksin. Nytpä keksin. Minua ei ollut tarkoitettu festarieläinten heimoon, vaan minut oli tarkoitettu johtamaan sitä. Oivalluksen saatuani päätin navigoida itseni johtajien leiriin. Ja ei aikaakaan kunnes jackpot. Moro! Tale. Mikä? Tale. Talent, moi. Tale. Eiku mä oon Talent, mutta terve, kiva nähdä suokin. Ai se menis tälle penkeille, nää on artisteille. Mut sä voit istua jos haluat. Huomasin nopeasti laumanjohtajan olevan harvinaisen tietoinen alhaisesta statuksestani. En antanut tämän kuitenkaan lannistaa, vaan yritin saada häneltä hyväksyntää. Mä en oo hirveesti tutustunut tähän teidän lajiin. Mä en oo tutustunut yhtään teidän lajiin, että mä en loukkaannut lainkaan. Mulla on siis kysymyksenä se, että miten sä oot päässyt tavallaan heimojohtajan tasolle? Mitä sä oot joutunut tekemään, että sä oot päässyt tolle levelille? Sun täytyy syntyä oikeeseen sukuun. Joo. Mutta jos sä et satu syntymään oikeeseen sukuun, niin silloin sun täytyy haastaa nykyinen heimojohtaja ja voittaa se. Vihdoin ja viimein. Näin minusta tulisi lauman johtaja. Tätä tilaisuutta en voinut jättää välistä. Roope Salminen, mä haastan sut reviiritaisteluun. Mitä? Mä haastan sut reviiritaisteluun. Selvä. Mä en ole koskaan perääntynyt haasteista elämässäni. Ja niin, taistelu kohtalostani alkoi. Ikävä kyllä. Johtajan suuren itsevarmuuden vuoksi olin varma häviöstäni, kunnes muistin heimon johtajien ainoan heikkouden. He eivät pysty olemaan puhumatta uusista sinkuistaan. Onko sulla sitten minkäännäköisiä uusia heimon biisejä nyt tulossa tänä kesänä? Mikähän sä kuulit sen meidän biisin? Mikä tuli, se droppas itseasiassa tänään. Nyt sun katsojat voi käydä itseasiassa tsekkaamassa sen, mä joku päivä töitä teen. Pepe Wilberin fiitti kuitenkin. Monellako rappibiisillä on aikaisemmin kuullut Pepe Wilberin fiitti. Et kannattaa käydä tosiaan tsekkaa se biisi. Toivottavasti nautit tästä yhtä paljon, kun sä nautit meidän uudesta kappaleista joku päivä töitä teen. Fiit Pepe Wilberin. Pepe Wilberin. Pepe Wilberin. Pepe Wilberin. Yes! Joka kuuntelee se joku päivä. Hämäykseni toimi täydellisesti. Johtajan keskittyminen herpaantui uuden sinkkunsa vuoksi niin paljon, että pystyin kirimään tahtia. Tämä todellakin oli vuosisadan mittelö. 2-2. Tehdäänkö sille, että se kumpi saa ekan voittaa koko skaban? Ehdottomasti. Kaikki oli tästä kiinni. Valta ja kunnia kiinni yhdessä punaisessa kupissa. Tätä en voi hävitä. Tätä en suostu häviämään. Tätä en. Kyllä! Ja niin minä hävisin. Kyllä! Päätin siis tehdä sen, minkä parhaiten osaan. Päätin anella. Mä haastoin mestarin. Kyllä. Kuka tahansa ei voi tehdä sitä, niin onko sulla mitään mahdollisuutta antaa mulle chanssiä päästä johtajaksi? Jos sä voitat mut KSP:ssä, mä lupaan ottaa kiven. Näin. Yes! Todellinen johtaja luottaa ihmisiin. Vihdoin se onnistui. Kaikista esteistä huolimatta vihdoin minusta tuli festivaalieläinten johtaja. Euforian täyteisenä lähdin takaisin heimon joukkoon ja kuinka ollakaan. Minut otettiin vastaan avosylin. Siis te kuulitte sit pelit. Yes! Yes! Minulla oli viimein paikka heimossa. Paikka heimon johtajana. Ja sitä minä aion tehdä. Jylhästi, mutta rakkaudella. Hamaan loppuun saakka.
Huhhuh, seikkailijat, tää päivä on ollut todellakin täynnä tunteita. Me ollaan koettu pettymyksiä, mutta sitäkin enemmän täyttä euforiaa. Mun nimi oli Tale Niemikorpi ja me nähdään seuraavassa seikkailussa. Moikka! Festivaalieläinten kerätessään itseään takaisin koloihinsa, tunsin rinnassani tunteen. Se tunne ei ollut kipua, vaan ylpeyttä tätä kaunista lajia kohtaan. Ylpeyttä itseäni kohtaan. Tale Niemikorpi on vihdoin suomalainen festareilla.